Liikaviisas palaa Ultimate-tiimiin. Mitä? Toki se on varmaan vähän liioiteltua, koska periaatteessa Liikaviisas ei ole koskaan ollut edes Ultimate-tiimissä. Mut saatte ajatuksesta kiinni. Siitä on vuosia, kun mä oon viimeksi päänyt kunnolla futtia. Ja jos joltain, joka oikeasti tosissaan futtia pelaanneelta kysyy, niin hän varmaan sanoi, että mä en ole koskaan pelannut kunnolla futtia. En edes kauan sitten. Aiko tänä vuonna pelaa kunnolla futtia? Raidata tunteja. Vääntää joka viikonloppu weekend liigaa. Ja ostaa 100 eurolla pisteitä tai pointsia, mitkä ne nyt onkaan, niin en. Mutta tänä vuonna tarkoitus olisi pelailla silloin tällöin, ehkä erilaisilla twisteillä. Ja tarkoitus olisi pitää aina se ovi avoinna, että voi mennä pelaa takas futtia, joten pidetään joukkue koko ajan enemmän tai vähemmän niin kuin aktiivisena. Että me pidetään tämä aktiivisena, niin mä tarvin teidän jeesiä, koska mä en tiedä yhtään mitä pitää tehdä. En mä näin somesta, että jos et oo maailman paras pelaaja, niin älä käytä näitä ekoi 4600 pistettä drafteihin, vaan osta kaikilla pakkoja. Niin se me mennään nyt tekemään, eli 37,5 tonnin pakkaa aukeaa tässä videossa. Ilmeisesti ne pelaajat, mitä mä saan niistä pakoista, pitäisi myydä. Mä en oo siitä ihan varma, joten mä en uskaa niitä myydä. Niin kertokaa tuossa kommenttikentässä, että pitääkö ne myydä. Mä sit myyn ne, jos ne pitää myydä. Mutta muuten mä en uskalla koskea niihin. Ja tätä futtia mä tuun painaa tuolla Twitchin puolella. Mä aina silloin tällä, joten ota Twitch-seurantaa ja hyppää sinne mukaan. Tuu sinne neuvoa, miten tässä käy. Nyt hei, 30 pakkaa aukee. Eli 4600 pistettä. Okei, tossa on joku Law and Order pack. No Holland. No brainer. Mä en oikein tiedä, mikä pitäisi ottaa Van Dijk. Ei mitään hajua, minkälaisilla puolustajilla tätä kannattaa pelaa. Ja kai me totta kai me kerrotetaan. Tästä lähtee 30 pakkaa auki, jos mun matikkapää toimi. Ja sit mennään. Mä veikkaan, että paras tulee olemaan 81 overaali, mitä mä näistä 30 pakasta saa. Mutta katsotaan mitä tulee. Ensimmäinen pakka mulla tähän peliin. Jos oltais... Niin. Joo. Tällä lähtee Liikaviisaan Futura käynti. Tosiaan, kertokaa, mitä mun pitää näille pelaajille tehdä, mitä mä sain. Pitääks mun ne myydä vaan saman tien pois vai kannattaako ne säilyttää? Kertokaa. Prasci. Carlos. Kato! Nyt päästiin tavoitteeseen. Nyt ollaan tavoitteessa. 81 overaali pelaaja saatu. Mä pidän tavoitteet. Pidetään tavoitteet matalana ja toiveet korkealla. Pakka numero 3. Englanti. Toppari. Liverpool. Mitä? Gomez? Onko yli 81? No ei pitus. No ei kyllä pitäskään olla. Abraham. 4. pakka auki. Argentiina. Toppe Romero. Ei sentään. Barbosa. Tää on merirosvo. Eiks Jack tossa... Tossa. Ei nyt muista leffan nimeä. Missä leffa se on Jack Sparrow, niin eikö siinä ollut Captain Barbosa? Tällainen on mun jalkapallot. Oi, mikä helmi sieltä nousi. Pakka numero 5. Aubameyang. Pari vuotta sitten, 3-4 vuotta sitten taisi ollut ihan käytettävä kortti. Spain... Tuliko Busquets vai? 83, herranen aika. Nyt on kyllä kaikki odotukset. Koska, mutta tuolla 37 peissillä mä en tee kyllä niinku... Itävalta. Toppari. Freiburg. Leinhardt. Francais. Toppari. Nice. Top Depot. Argentiina, Cam,
Atletico Madrid. Panini. Leipämerkki. Pertta B:llä vaan. Panini. Kato! Sanni Franssi. Iso pakka oli tää. Tää oli hyvä pakka. Jos Sanni Franssin saa, niin... Nimittäin hei. Riihimäki. Mä en enää pysy laskuissa mukana, monesko pakka on menossa, mutta... Samaa paskaa täältä kai tulee. Douglas Luiz. Mun mielestä tää peli, koska mä oon pelannut niin vähän tätä futtia, tai millä nimellä tää nyt kulkeekaan, niin mun mielestä musta voisi tehdä niinku tässä, tää peli voisi antaa musta niinku tulla miljonäärin tähän. Mä en tiedä kuka tässä on arvokkaan, mä veikkaan, että Mbappe, niin annakaa mulle Mbappe. Tein ne anna. Pacheco. Voi. Lisää auki. Portugal Ronaldo. Guerrero. Pace vaan 65. Kyllä sustakin on tullut hidas. Käsittämätöntä, miten hitaita pelaajia on olemassa. Putkoin se tonne. Kiitos. Anna mulle jotain. Ei vieläkään. Tää tuntuu musta, että tää on tyhmin tapa käyttää nää kolikot tai nää pisteet. Mutta joka paikassa tähän kannatettiin. Voi olla, että tässä on niinku kusetettu mua ja mä menen nyt ihan Mitrovic. Et mä oon mennyt ihan täysin halpaa, mutta sitten mä otan sen kohtelun sitten täysin avosylin vastaan. Tää vaan tuntuu niinku 4600 pisteen roskiin heittämiseltä. Forsberg. Ois änäri niin, tai Forsberg ois hyvä kortti varmaan, mutta... Ei oo änäri nyt. Pakkaa auki. Ranska. Cam. Mut peliä tuleeks Karemi Cabella? Ei, hän se pelaa enää mua. Missä se pelaa? Missä Cabella pelaa nykyään? Savanier. Pisteet ne kun sen kun vähenee 2200 pisteenä. Argentiina. Cam. Aina vähän jännittää, kun tulee tommonen sydän niin kuin jättää yhden tai kaksi välipujetta. Mikä nosto? Regulon. Lisä. Nyt mentiin jo 2000 alle pisteessä. Ranska. Cam. No, taas tulee sama. Sama. Aina samat. No 81 kuitenkin. Annahan nyt jotain. Pitääkö sun aina jättää? Miksi sä voin ekalla pakalla antaa jotain ja sitten loput pakat? Paska. Brassi. Pakki. Jos taisi kareeri, niin olisi ollut äärimmäisen tyytyväinen, mutta kun tää ei oo kareeri. Aina. Nyt Espanja. Maalivahti. Real Sociedad. 84. Alex Remiro. Tämän hetken pohja tulos. 84 kokonaisuus. Kiitos siitä, mutta nyt anna mulle jotain. Saksa. Vasenlaita. Freiburg. 1300 pisteenä jäljellä. Tai mitä ikinä nää onkaan. Pointseja, pisteitä, mitä tahansa. Taasko tulee Mitrovic? Uudestaan Mitro. Isä Mitro sieltä. Uudemman kerran. Harmi, että meni Saudeihin. Tämän jälkeen 1000 pisteä nää jäljellä. Tanska. Vasen laita. Real Madrid. Mä jo mietin, että kuka perkelee. Svaava. Mietin, että ei kyllä varmasti löydä.
ja 1000 pisteen alle, mitään ei ole tullut. Saksa, CM, Rellu, mitä Toni Kroosko? Mitä 86? Onks tää walkout? On! Hei! Hei! Mitä ihmettä? Dankeschön. Mitäs tälle nyt kannattaa tehdä? Kannattaako tää myydä? 700 piste jäljellä, muutama pakka vielä. Mä skippasin koko paska. No ei sieltä olisi ketään tullutkaan. Nyt jo tässä vaiheessa jo kaduttaa, että teen paluun futtiin. Ziev! Ei tullutkaan Zieviä. Mä jo mietin, että Ziev olisi ollut kiva. Portugal, CDM. Carvalho. Ja onks tässä hetkinen, onks yksi pakka enää jäljellä? Semmoset oli pakat, miettikää. Tää oli netin vinkki. Dankeschön. Hei! Kerro tohon alle, mitä mun pitää nyt tehdä näillä pelaajilla, mitä mä sain. Pitääks nää käyttää johki vai pistääks suoraan myyntiin? Mitä mä teen? Jatketaan, kun ootte antanut mulle vastauksen. Kiitos, katsoit video. Moro.